tämän harjoitukset alle vartin jälkeen. Kisaisäntien pelit jatkuvat ylihuomenna Meksikoa vastaan. Fysioterapeutti Gary Lewin joutuu jättämään Englannin kisajoukkueen. Lewin matkustaa kotimaahansa loukattua nilkkansa Englannin eilisen Italia-ottelun aikana. Lewin astui vesipullon päälle juhliessaan Daniel Sturridgein maalia. FIFA tutkii väitteet, joiden mukaan Ranskan harjoituksia olisi vakoiltu aiemmin tällä viikolla. Uutistoimisto OFP:n mukaan miehittämätön lennokki ylitti Ranskan leiripaikan joukkueen pitäessä harjoituksia. Jatketaan.